Tänä päivän ottelu, niin ottelu mitä lähettiin, niin kello 9 ABC:llä hyvä aamiainen ja siitä pikkuhiljaa valtiin Musahallille ja pikku ottelu palaveri, missä käytiin vähän vastustajan peliä ja omaa peliä läpi ja omia vahvuuksia ja usko omaa päivää ja siihen, että Musalla ei tulla häviämään. Oli hyvä näköistä peliä, jalka ja pallo liikkui paljon, että hyvä näin. Kyllä siellä on yksilötaitos vielä, että kaveri pelasi tosi hyvin joukkueena, puolusti ja liikutti palloa ja kyllä meillä on kovia yksilöitä ja siitä kautta niitä tuli. Ja kyllä me niinku jalalla laitettiin ja haastettiin tilanteisiin ja oltiin valmiimpia ja tosiaan haluttiin voittoa ja näin pääsi käymään. Vielä kerran onnittelut SM-sarjan paikasta ja kiitoksia. Tästä jatketaan. Tästä on hemmetin hyvä jatkaa. Hyvä.